mulla oli todella selvät suunnitelmat ja halusin tosi kovasti IB-lukioon, mutta sit mä en päässyt sinne. Jag trodde att det skulle vara lätt. För jag har alltid varit relativt bra i skolan, så jag antog att det var ett självklart val att fara till gymnasiet efter nian. Kom min handledare in i bilden och hon visste att jag tyckte om idrott, så hon bara berättade att det finns också ett idrottsinstitut och att jag kan också söka dit. Mulla oli tosi monta eri ammattialaa, mitä mä hain. Siellä on aika paljon laajasti noita aloja, mutta kun olen päässyt tuonne pelialalle, niin se on ollut se paras varmaan vaihtoehto niistä kaikista. Siihen ei vaikuttanut mun ystävien eikä vanhempien mielipiteet ja näin. No ehkä se vähän silleen pikkusen meni myös kavereiden takia. Ja sitten kun meidän koulussa on se yrittäjyyspainotus, niin se kans vaikutti. Ja sitten totta kai keskiarvo. Ei mulla oikeastaan vaikuttanut, että halusin jotain niinku erilaista kuin ihan peruslukion. Vanhemmilta tuli, että hakee vaan paikan, mikä itse kiinnostaa. Ja sitten niin kavereet ei silleen, että ne moni haki monia aloja, mitä mä en esim. Haluaisi opiskella, niin sitten mä vaan hain omia aloja silleen, sen puolesta. Jag måste nog erkänna att det har en inverkan vad de som är nära dig säger och tycker. Så där fick jag nog lite fundera och känna efter att är det deras åsikter som väger mer eller min egen. Ajattelin tuonne yliopistoon varmaan lähteä, että kuitenkin semmoinen akateeminen palo sisällä, että haluaisin sitten joko kauppatieteitä tai tietojärjestelmätieteitä opiskella vielä. Että. Joo, på det sättet att jag visste att jag ville fortsätta studera. Jag var bara inte säker på vad det var jag ville studera. Så jag tog ett mellanår och jobbade under det året i ett högstadie och sen följande vår så sökte jag då in. Varmaan olisi kiva työskennellä jossain alan firmassa tietenkin ja tälleen näin, mutta varmaan nyt ainakin tässä tämän koulun jälkeen varmaan toinen koulutus vielä, etten usko, että menen tästä suoraan töihin. Joo, oli helppo tutustua ja mä en ensin tuntenut sieltä ketään, koska mä tuun vähän pidemmältä, mä en ole ihan Helsingistä, joten mulla ei ollut yhtään kavereita siellä, mutta siellä oli niin läheinen ilmapiiri ja siellä oli niin samanhenkistä porukkaa, että mä sain tosi nopeasti kavereita. Se oli just meillä helppoa, koska me, niin kun, ainakin mä tykkään ammiksista sen takia, että siellä niin kun kaikki hakee samoja asioita ja moni on niin kun kiinnostunut samoista asioista, niin se on helppo löytää niin kun se ihmisiä, että koulusta, kenenkaan itse pystyy helposti niin kun tuet toimeen. Oli tosi helppoa, että meillä on tosi paljon oppilaita, että kaikkien kanssa niin kun tulee kunkin toimeen ja sieltä löytyy aina joka kurssilta joku, kenen kanssa niin kun pystyy olemaan ja kyllä niin kun löytyy tosi helposti, että se oli ihan yllättävääkin. Että om du inte lärde dig det du vill göra så har du i varje fall lärt dig att det är något du inte vill göra. Och i sin tänka att olika val skulle stänga dörrar utan se det som tvärtom att de kommer antagligen att öppna något nytt. Det är niitä asioita, mitä sä haluat tehdä ja mitkä kiinnostaa sua, koska ei kannata ottaa sitä helpointa vaihtoehtoa tai se lukio, mikä on lähellä, vaan kannattaa haastaa itteensä ja ottaa sellainen opiskelupaikka, mikä tuntuu itselleen sellaiselta sopivalta ja mihin sä haluaisit pyrkiä. Ei kannata miettiä muiden mielipiteitä tai mitä vanhemmat sanoo, että menee sinne, mikä itse tuntuu hyvältä. Mä silloin stressasin sitä tosi paljon, mutta loppujen lopuksi niin se on vain 3 vuotta, mitkä on sitten niin siinä välissä. Ja omasta esimerkistä voi sanoa, että sitten ei ole ihan maailmanloppu, vaikka ei pääsekään sinne, minne haluaa. Sitten vaan pelaa niillä korteilla, mitkä on.